Ethän sä voi olla Krista Päivinen. Mitä te kaksi taas täällä töissä? Onko sun äitis keskiviikkona Kanneki? Kyllä. Ja nyt Kanneki eduskuntaan. Kyllä tässä nyt on kyseessä selvä paski. Kukahan täällä nyt oikein kakkaa? Te tunkeudutte tänne minun ruuan kimppuun. Isitätte suojaamatonta seksiä. Ja kaiken kukkuraksi tuuraatte Ismoa. Ulos. Vittu. Mutta kun sisaret töitä. Katsokaa, että nämä rienaajat poistuvat potkimaan töitä. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Hei, onks isä vielä kossi? Nälkä. No, mikä sille tuli? No se on mätä. Eikä se tajua, miten Sebastianin kamala naisystävä tyydyttämässä itseään. Jälleen kerran. No, oot sä niinku kunnossa? Vittu. No mä oon itse asiassa parasta aikaa makuuhuoneessa. Aa, no siinä tapauksessa mennään ihmeessä istumaan persuksiin. Kovasti. Mä joudun mukaan lähteä matkalle, kun mun piti käydä tapaamassa sitä oikeata Liisa Toiviota. Siis tässä olisi pinaattiruokaa. No se alkoi häiriköidä mua puhelimitse ja sitten vaatimuksia perinnöstään. Voi ei. Mä joudun valehtelemaan Ismolle, että mä menen Ossin kanssa vankilaan. Vaikka todellisuudessa mä kävinkin jääkaapissa. Okei, nyt. Mitä? No eiku, se oikea Liisa. Se on turvakodissa. Meidän täytyy ostaa sulle kunnon kuppi! No nimenomaan. Mut se oli sanonut jostain tietää, että mä nyt en ollutkaan tyydyttämässä kovasti itseään. Toimittanut sitä paska. Tuonne hyvän tekeväisyyteen. No et tietenkään. No sait sä sen sit jotenkin rauhoitettua? No en! Mä vein sille kovasti ruokaa. Siinä sijaan ihan tyytyväisenä, luostariisa. Raivokasta sakkia sen onnalaamu, kun ei ehditty sammuttaa kondoomia. Tässä ei yksi vaatekerta paljon paina, kun se nainen, johon mä rakastun, on huora. 5 eurolla. Toiletissa. Ja se on hyvä asia se. Kato, siinäpä kaksi kaunista. Paska. Minnes noi persikat? Niillä on varmaan ollut silmät persuksiin. Onpa tosi seksikästä. Muuten lähetkö mun kanssa vääntää? Turskat. Oi, kiitos. Mielelläni, mutta mä olen Tuomo Tervajoki, Elinan veli. Sulla on olutta. Karvanen. Kari. Tämmösen naurettavan makkaran sen aine on musta tehnyt. Se näytteli Liisa Toiviota ja Pirkko Matilaa vaan sen takia, että se saisi 33 euroa. Sillähän saisi jo koko liha piivi. Ja vielä 3. Ässää. Moi. Ihanat pirsikat pirsuksiin turvakodissa. Oli muuten aika erikoinen auto varas tuolla. Tappoittes. Jumaliste. Perhana. Ismo ja Seppo kekkaloi siellä. Henki pois. Paula Täriltä. Perkele. Ehkä ei se sitten niin hauskaa ollutkaan. Terve ja heipä hei. Mä olen Niksi Ismo ja tänään mä näytän teille kuinka noin! Sinne meni paperi. Joka naisen helvetti. Sä jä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 
Ei jäänyt kaunista eläistä muuta kuin... Paskat mun takalistoon. Miten tässä taas... Kiisseli tappaa. Homoja. Liisa teki niin hyvää uunituoretta vastaleivottua spermatastiketta ja vielä pervojen pöksyä. Se nainen ei ollut sun mies. Nyt sun täytyy puhdistaa kissahiekkaa persuksiin ja lihapullia ja pulloa. Että se pystykin niin kevyesti valehtelemaan mulle. Kello on ajan. Lasketteli 30 €. Ihan kassakone kilisee niin, ettei ajatuksiaan kuule. Minä kun luulin, että mä vihdoinkin oli löytänyt nais. Meidän kellarissa! Mutta toisin kävi. Sä oot selvinnyt Kristo Päivinen tässä elämässä ja selviät kyllä. Lesbot ja homot. Laitellaan pojan perukset. Taitaa olla revittynyt niin, auki! Ettei tästä maailmasta löydy enää makkarasoppa.
Mä ymmärrän... Huonosti. Tää sun... Kire äiti! Tässä puhissa on... Viekin sammuttaa. Mutta sun täytyy nyt kohota itses ja kohdata... Herra insinööri... ...kartanossa. Mulla seisoo. Ismo, lopeta! Älä nyt! Tulet minulle vaimoksi. Aha. Sen verran sanon vaan, että... Vaarallisen paljon alat kuulostaa. Fiksu tyttö. Nyt. Jälkiruokapalleroitakin. Persuksiin alaikäiselle. Enhän mä nyt panna kesken työpäivän minnekään. Reikä! Perkele! Kyllä voit. Mä tuuraan. Eestä. Ethän sä halua, että Liisa näkee sun. Äidiltäs! Sehän tarkoittaa, että... Taivas on rajana. Sitä iloa me ei sillä... Paljon iloa. Ehkäpä. Mitä sä tarkoitat? Seppo. Terveisiä. Oi tuosta. Onko se nykyään... Siinä makkarapaketin kyljessä. Mä kävin viemässä Isabelalle ruokaa. Illan emännälle. 6 kiloa. Joo. Kauheeta. Tuolla jääkaapissa. Paljon poliiseja. Kumman paskalta sä silti näytät? Kengen kuva persuksiin. Ismo varmaan jo raiskasi. Oi. Porno. Mä tyydytin Ismoa. Me tehdään Orsin kanssa kunnon sänky. Tervetuloa. Ulos täältä. Kiitos. Ismoa. Ihana palata. Pois mun kodista. Hei, mulla sai paljon ruokaa. Näin. Loipiirakka. Mulla ei oikein nälkä. Kanakeitto. Miks sä tän ratsastuskunnossa? Meillä on nais, joka on vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Kuka? Tuu kattoo. Nyt! Ihanaa. Puhuitko sä edes Sepolle, että sä et ole kuppi? Bikineitä vain MTV-katsomossa. No niin. Ismo, lopeta!